Kiitos kaikille, että olette täällä. Koska mä kävin laskemassa tuolla toisessa huoneessa ja meitä on yksi enemmän täällä. Muistakaa sanoa tämä viikon kotiolle sitten, kun me näette täällä. Tervehdys kaikille. Nimeni Hannu Tihinen, uudetamme johtaja. Vastaan käytännössä maailman toiminta, tutkimus- ja kehitystoiminta, sekä koulutus. Ja täällä on Matti Lähitie, eli olen koulutuspäällikkönä Palloliitossa. Hauska olla täällä ja ennen kaikkea tärkeän asian äärellä, että mahtavaa, että olette tullut ja hienoa, että meillä on enemmistö täällä salissa, koska tässä on tärkeitä asioita, joita te siinä osallistuu. Täällä on hienoja teemoja tänään ja eilen. Ja kuinka moni oli eilen näki striimin kautta tai paikan päällä? Käsi ylös, aika moni hienoa. Eli kun siellä Frank Martela puhuu yhteisöllisyydestä tai autonomiasta, ja tietysti tänään on ollut hienot esitykset sekä se kirkkonummen että Riven osalta, niin ehkä tämä kuvastaa hyvää. Kiitos, että se varmaan ääni kuuluu paremmin, jos laittaa kiinni. Niin se, mitä ehkä mikä on yksi hienompia juttuja tässä joukkueurheilussa ja seuratyössä on se, että ehkä esimerkki eiliseltä. Meillä on tänään lähtee Espoo, Kaitaa ja Matikylä kentillä HG Cup. Ollaan järjestämässä HG Cup ja mulla on nuori poika pelaa siellä. Ja on sitten, eilen tuli kello 18, tuli WhatsApp-ryhmään ilmoitus, että nyt apuun, kolat, lapiot ja ämpärit mukaan Kaitaan kenttä laihdepiteestä. Mitä tehtiin? Se oli noin 10 henkilöä, mitä sitten siitä 25 minuuttia, niin oltiin kolamassa vettä pois. Kolattiin vesi pois kentältä ja tehtiin sitten, että siellä on isot pallit, lunta joka puolella, ja tehtiin pieni polku sinne. Ja sitten siitä otti kuvan ennen ja jälkeen, 2,5 tuntia, ja sitten oli vesi pois. Jollain tavalla se joukkue, tiimityö ja se, että mistä tilanteesta lähdettiin ja mikä tulos saatiin aikaiseksi, jotta tänään voi kello 8.30 lähteä turnaus käyntiin, niin tuollaiset on sellaisia, mitkä on hienoja aina yhteisöllisyyden osalta kanssa, mitä saamme yhdessä aikaan. Ja mä lakotan itse asiassa, pyysin anteeksi tuossa, että me joudun lähteä pelin ohjaksi Eero Tomeroimaan heti tästä suoraan, ja muita ei voi sitten jäädä katsomaan. Tästä liittyen tulee myös sitten meidän valmennuslinja. Kohta tulette kuulemaan sitä, että millainen prosessi meillä on ollut tässä, ja se, mikä tässä on aasinsilta, on se, että me ollaan pyritty saamaan ääni kentältä mahdollisimman paljon. Se, että millaisia pelaajia, millaisia valmentajia me halutaan tulevaisuuteen ja mitkä on ne arvot, joilla me toimitaan. Joka ikinen meistä, joka ikinen päivä jollain tavalla edustaa jalkapalloa ja futsalia, ja ne arvot, joilla me kohdataan ihmiset, niin ne piirtyy ihmisten mieliin. Ja tätä kautta muodostuu se koko kulttuuri ja arvomaailma, jossa me toimitaan. Mä kerron tosiaan muutaman sanan. Tässä on tavoitteista, eli kokonaisymmärrys tavoitteena antaa teille tästä koko prosessista sekä luonnollisesti muutamia ehdotuksia, kommentteja siitä, että millaisia linjauksia, mihin asioihin Palloliiton pitäisi tarttua tässä, kun me ollaan valmennuslinjaa rakennetaan, mutta myös mikä on vahvasti tässä ehkä akuutti sillä tavoin, että ensi kautta ajatellen niin pelimuotojen osalta halutaan teiltä myös kommentteja. Tässä lyhyesti noin vartti. Pyritään saamaan tiivissä aikataulusta ja kuva siitä, että mitä tulemme tekemään. Ja sitten itse sisällöstä. Ja tullaan pieni ryhmätyö tekemään siinä kanssa, jotta me saadaan hiukan pohjaa siihen, että konkretisoitua sitä, että mitä on tarpeita, mihin asioihin meidän olisi hyvä tuoda kommentteja. Kun puhutaan sellaisen jalkapallon ja futsalin missiosta, eli jalkapalloa ja futsalia jokaiselle. Ja sitten kun mennään siihen visioon, on luonnollisesti se, mitkä on tuttua, menestyvä jalkapallomaa ja hyvinvoinnin kasvattaja. Ja tämä on valmennuslinjan osalta, meillä on tavoitteena, että ei ole pelkästään sitä, että me halutaan menestyä huippufutajia ja huippufutsalpelaajia, vaan se, että me pystytään myös rakentamaan se sillä tavoin, että se palvelee ihan minkä tason pelaajia, valmentajia tahansa. Eli käytännössä se, että kun kiinnittyy siihen lajiin, niin pyrittäisiin tukemaan, antamaan linjauksia siihen, että se on myös niille aikuispelaajille, myös ne senioripelaajille. Että kun olen tässä lajissa, niin mä saan tästä paljon, mutta myös ohjeista siihen, että mitä kohti ja millaisia vinkkejä pystytään antamaan myös ihan aikuispelaajille ja aikuisia valmentajille. Tässä oli nyt kuva siitä, että mikä tämä koko prosessi on ollut
viimeisen 10 vuoden ajalta. Se mikä tässä on ehkä hyvä huomioida, että meillähän on ollut jo tätä ennen, 1907 toukokuussa, kun palloliittokin perustettiin. Meillä on jalkapalloa ja futsalia hiukan vähemmän aikaa, mutta joka tapauksessa jokainen niistä toimenpide, mitä me ollaan tehty jo siihen mennessä, niin ne heijastuu siihen, että mitä me ollaan nykypäivänä. Ja tässä on muutamia vain siitä, että miten olemme viimeisen 10 vuoden aikana isompia toimenpiteitä tehty ja millä tavalla on muodostunut tämä kokonaisuus. Tavoitteena on ollut se, että pystytään mahdollisimman paljon saamaan ihmiset mukaan tähän ja ääni kuuluviin sieltä myös, että ketkä sitä oikeasti jatkuvasti arjessa tekevät. Tässä on tämä kokonaisuus, viitekehys, mistä puhutaan, eli meillä tulee peli- ja pelimuodoista, ne sisältyy sinne tietotapaan siihen valmennuslinjaan, koska me pystytään sen kautta muokkaamaan, millaista peliä me halutaan pelata, miten me halutaan valmentaa ja mitä kohti mennä. Valmentautuminen luonnollisesti ja se, että urheilijan elämä, mitä on täälläkin jo tänään aikaisemmissa esityksissä tullut jo vastaan. Ja kuvasin tuossa alussa sitä, että mitä kulttuurin rakentaminen on, millaisella arvoilla me toimitaan sekä kentällä että kentän ulkopuolella ja mistä tulee sitten nämä pelaamisen periaatteet. Tässä on lyhykäisyydessään se, että tietysti mitä on, kun valmennuslinjasta puhutaan ja sitä, että valmennuslinja, kun se sisältyy, se on se jalkapallon identiteettiin, tässä tapauksessa jalkapallon identiteetti, mitä futsalin sisällään myös, niin puhutaan siitä, että kuvitellaan 2010 syntyneitä pelaajia esimerkiksi. Ne on 11-12-vuotiaita tällä hetkellä. Ja jos ajatellaan, että ne on jalkapalloilija, jos menevät huipulle ja sitten on jalkapalloilijana parhaimmillaan noin vuonna 2040. Ja se, että tärkeää on tietysti, että pystyisi tarjoamaan se siten, että he olisivat myös 2060 tai 2080 jalkapallon futsalin parissa. Eli pitkästä aikavälistä puhutaan jatkuvasti. Ja tässä on ehkä vielä tietysti se, että mitä kun puhutaan pelaajakehityksestä, eli valmentajasta, pelaamisesta ja harjoittelusta sekä pääperiaatteista, eli ne yhdessä tehdyt valinnat, joita me myös seurataan ja muita löytyistä myös mittaamaan. Tämä on tosiaan pääjutut pelaajakehityksen pääperiaatteista ja siitä, että mitkä on myös niitä asioita, joihin on hyvä tuoda vahvemmat linjaukset ja ehkä ääni sillä tavalla, että saataisiin toimitaan mahdollisimman yhdenmukaisesti ja pelimuodoista sitten käydään myös niihin käsiksi. Mutta mä heitän Masse sulle tämän, eli Matti Masse-lähit ja siksi sanoin tämän lempinimen ja heitän sulle tämän kappaleen. Jes, kiitos Hannu ja tässä tosiaan niin kuin Hannu kuvasi isoa kuvaa, niin tässä nyt puhutaan sitä valmennuslinjaosasta, niin ollaan jäsentelemässä sitä tällä tavalla, eli ollaan lähdössä sieltä isosta kuvasta eli arvoista liikkeelle ja sitten mihin pääsette ennen kaikkea nyt tänäänkin vaikuttamaan, ne on se, mitkä olisi ne isot periaatteet, miten puitteissa toimitaan ja sitten, että millaisia, voiko sanoa, että valmentautumisen pääperiaatteita tehdään ja tässä tulokulmana tänään on pelimuodot, eli on yksi tärkeä toimenpide, joka on herättänyt paljon keskustelua ja tietenkin vaikuttaa olosuhteet ja muuten halutaan mahdollisimman monta seuran ihmistä osallistaa tähän, koska meillä on esimerkiksi 450 tekonurmikenttää, ja jos pohditaan jo, että millaisia rajoja, millaisia maalin kokoja aletaan jatkossa käyttää, että pelaajat kehittyy, niin se vaikuttaa myös sinne olosuhdepuoleen, niin sen takia ollaan tätä useammalla foorumilla teidän seurojen näkökulmia haluttu sitä tehdä. Ja sitten tietenkin, mitä meiltä halutaan, kun on tehty työstöjä, niin on se, että pitää olla konkretiaa, eli niitä ikäluokkakohtaisia painopisteitä, eli mitä se isä tai äiti valmentaja esimerkiksi 8-vuotias, niin mitä se konkreettisesti siellä tekee, mutta me halutaan se, että se on johdettu tuolta isommasta kuvasta. Eli niin kuin Hannu tuossa kuvasi, niin tämä on tulossa, mutta se tulee vasta tässä prosessin myöhemmässä vaiheessa. Ollaan täällä ison kuvan äärellä vielä varsinkin tänään. Eli niin kuin sanoin, niin konkreettia varmasti lisääntyy tässä, mitä siellä nimenomaan yhdessä ikäluokassa pitää tehdä. Mitä ollaan tässä hyödyntämässä, niin kuin Hannu kuvasi tuossa yhdellä vielä, niin tämä on pitkä prosessi ja kun identiteetti rakentuu, niin siinä on tietenkin useiden vuosien tai vuosikymmenien työ. Ja nyt kerron esimerkkiä vähän, että mitä tässä ollaan jo huomioitu. Ja totta kai tämä on tärkeä foorumi, mitä tänäänkin käsitellään tässä yhdessä, että saatte äänenne kuuluviin, josta myös Hannu mainitsema ryhmätyötä työstetään. Mutta näistä
keltaisella ja punaisella olevista ja muutama tutkimusesimerkkikin, mitä tuossa esitellään. Eli nämä on taustavaikuttimia, kun me lähdetään tätä tekemään. Tässä on vähän luoteltu, en ala näitä käymään läpi tässä, mutta ehkä muutamana nostona täällä. Eli meidän lasten valmennuksen strategiaprojekti, johon varmasti moni täälläkin olevista on osallistunut. Eli lopputuloksena on tullut tämä termi pelille heittäytyvät lapset, joka on tietenkin lapsuusvaiheeseen meille jo tärkeitä infoa, että miten te seurat koette, mitä siellä lapsuusvaiheessa on valmentautumisen näkökulmasta tärkeää. Toinen nosto täällä, mikä liittyy tähän pelimuotoihin, niin en tiedä, onko täällä joitakin, jotka on osallistunut tällaiseen Vesamäen johtaman lausunnon kokonaisuuteen, jossa selvitettiin 15-vuotiaiden ja nuorempia kilpailumuotoja. Onko täällä henkilöitä, jotka on siinä, ainakin yksi on siellä. Hyvä. Ja tässä tosiaan niitä seuraajia esimerkkinä, jotka on tuohon strategiaprojektiin jo osallistuneet. Luotaan näitä työstä ja mitä tässä on matkan varrella tehty, niin hyödyntää myös tässä valmennuslinjatyöstössä. No sitten muita vielä, niin juuri julkaistu KV-analyysi, joka on julkaistu meidän nettisivuilla, on tietenkin yksi juttu. Ja kun mennään arvoihin, niin ollaan lähtökohtaisesti käyttämässä näitä Palloliiton yhteisiä arvoja, jotka on mainittu meidän strategiadokumentissakin, mutta niitä on sanotettu yhteistyöstöjen osalta, esimerkiksi jalkapallon kehityspäivillä, mitä on tässä esimerkkinä 2017 vuodelta, niin miten te seurat koette, niin lähdette tästä sanottamaan noita yhteisiä arvoja sieltä. Mutta kun mennään tähän seuraavaan vaiheeseen, niin näihin pelaajakehityksen pääperiaatteisiin ja siihen ekaan ryhmätyöhön, niin laittakaa tässä vaiheessa jo muistiin, että mitä asioita teidän mielestä pitäisi nostaa näistä, annetaan tarkempi ohjeistus vielä. Eli mille linjauksille on erityistarve valmennus- ja pelaajakehitystyössä on se yksi kysymys, mutta siirryn vielä seuraavaksi pelimuotoihin tässä alustuksessa. Eli kun mennään toimenpiteisiin, niin me ollaan tällä hetkellä, kuten meidän huippusuoritusmalli, joka on varmasti Huuhka- ja Helmarikoulun osalta jo monelle tuttu, niin se, että halutaan, että se peli on keskiössä. Ja myös strategiaprojekti tästä pelille heittäytyvistä lapsista on nostanut sen, että peli on luonnollisesti se kaiken ytimessä oleva asia. Ja sitten kun mennään peliä tukevaan valmentautumiseen, niin tämä ehkä konkretisoi vielä enemmän sitä, että mitä nimenomaan missäkin ikäluokassa pitäisi tehdä. Mutta tänään ollaan paljon sen pelin ja pelin muotojen äärellä näissä toimenpiteissä. Ja kuten sanoin tuossa tästä tutkimustyöstä, mitä ollaan tehty esimerkiksi Jyväskylän yliopiston kanssa, niin pelin muodot, jotka on herättänyt keskustelua myöskin tämän Vesamäen nuorten kilpailumuotojen osalta, niin ollaan tehty vähän selvitystä sekä kansainvälisesti että sitten myös antamassa tutkimuskatsausta, että missä mennään näiden osalta. Meillä on eri esimerkkejä eri maista. Täällä esimerkiksi Englannista, täällä Pohjoismaista Pontina ja sitten ehkä, en tiedä oletteko tutustunut, mutta Ruotsissa on ollut tämmöinen iso uudistus eri millä kenttäkoolla pelataan, millä pelaajamäärällä tietyllä kenttäkoolla ja mikä on se pallon ja maalin koko siellä, joka niin kuin sanoin, vaikuttaa myös sinne olosuhteisiin. Tällä hetkellä ollaan ehkä lähimpänä Belgiaa, joka on tehnyt tätä jo pitkään. Toki heillä vähän myöhemmin siirrytään siihen, voiko sanoa, 11 vastaan 11 peliä. Ja näiden pohjalta, mitä johtopäätöksiä, kun Jyväskylän yliopiston kanssa tehtiin tutkimuskatsausta, niin todettiin se, että välttämättä se monimutkainen malli, jos viittaan esimerkiksi länsinaapuriin, joka on tehnyt hyvin monta erilaista pelimuotoa, maalin kokoa ja kentän rajauksia, niin välttämättä se ei ole se, joka tuo onnea, mutta kuitenkin niin, että jos on kiikukaakun, että pelataanko me esimerkiksi 8 vastaan 8 peliä vai 11 vastaan 11 peliä ja missä ikäluokassa siihen siirrytään, niin turvallisempi vaihtoehto olisi aina valita se ikään kuin pienempi pelimuoto, jotta esimerkiksi pelaaja saa toistoja ja pääsee kosketuksiin pallon kanssa. Ja näiden pohjalta, jota pääsette nyt kommentoimaan, niin on ehdotuksena näistä pelimuodoista olisi se, että uutena virallisena pelimuotona otettaisiin 3 vastaan 3 pelimuoto käyttöön
Ja sitten toisaalta niin 8-8 pelimuotoa pelattaisiin vuosi nykyistä pidempään, eli kun sanoit, 11-11 peliä siirryttäisiin vasta 14-vuotiaan. Tässä ne isoimmat muutokset, joita sitten pääsette tuossa ryhmätyöosiossa kommentoimaan. Hyvä. Olisiko Hannulla jotain tai muilla jotain, mitä haluaisit tässä vaiheessa? Nopea tykitys, jotta pääsette sitten siihen meidän pääpihviin, eli kertomaan ne teidän ajatukset ja näkemykset tästä. Ei sinänsä ole lisättävää. Tärkeintä ehkä, että kaikki ajatukset kun tuodaan kahden pääkysymyksen kautta, niin kaikki ajatukset myös olisi hyvä saada ja me kerätään niitä yhteen ja se, että me pitää yhdessä rakentaa niistä vastausta. Ja se on tärkeää, että mitkä tahansa on niitä asioita, jotka ovat esteet tai häiritseviä tekijöitä päivittäisessä toiminnassa jollain tavoin, niin olisi hyvä saada ja kirjata sinne kanssa. Me tullaan Padletin kautta tekemään se, mutta se lähinnä, että tuoda kaikki avoimesti kaikki, mitä tähän liittyen tulee mieleen. Mutta ei ole sen enempää lisättävää tämän. Hyvä. Ja nyt toivomuksena, että voitaisiin muodostaa siitä 2-3 henkilön ryhmät. Ja sitten ryhmä tarvitsee yhden puhelimen siellä, koska me kerätään tämmöiseen Padlet-työkaluun ne teidän kommentit ja työstöt. Eli tässä näkyy osoite, mutta mä annan QR-koodin tuolta myös seuraavalla slaidilla, millä pääsee sinne kirjoittamaan. Ja tässä olisi ne pääkysymykset. Eli kun meidän visio on menestyvä jalkapallomaan hyvinvoinnin kasvattaja, niin miten te seuran asiantuntijat koette, että mille linjauksille olisi erityistarve valmennus- ja pelaajakehitystyössä? Ja se on meille tärkeää infoa tietenkin, koska me tehdään teitä varten. No sitten toinen oli tämä niin sanottu toimenpide, mikä on tärkeä osa tätä visioa, eli miten nämä esitetyt pelimuodot tuosta 3-3 sinne 11-11 peliin, niin miten te koette? Ja näkökulmia on tietenkin monia, että on se pelaajan kehittyminen, pelaajan kiinnittyminen tähän futiksen pariin, mutta sitten tietenkin myös ne olosuhteet, mitkä vaikuttavat siellä teidän seuran toimintaympäristössä. Eli kaksi kysymystä, johon toivotaan, että 2-3 hengen ryhmissä, niin kirjaisitte sinne Padlet-työkaluun. Ja tässä tosiaan pitäisi tämän näköinen näkymä sieltä avautua, kun puhelimella tai jos on tietokone tai tabletti, pääsette sinne sisään. Ja kaksi tapaa, joko kirjoittamalla tämän osoitteen Googleen tai sitten kopioimalla kameraan. Ja sitten kaikki voi puhutella tulla tähän etukäteen. Ei tulisi. Eikö tule, kyllä. Sieltä, eli kahdella tapaa niin pääset tuohon työkaluun ja sieltä kun plussaa näppäilee, niin pystyy kirjoittamaan sen oman kommenttisi. Ja nyt meillä on 18 minuuttia aikaa tälle työstölle ja sen jälkeen ottaisi lyhyt yhteenveto tämän perusteella. Nyt katsotaan, kuinka hyviä te olette rakentamaan tiimejä. Ja sitten jollei olla, niin sitten me tullaan puolittamaan täältä myös. Yeah.
Thank you.
Yeah.
Täällä on pelata, mutta valitettavasti peli on kuitenkin.
Voidaan katsetta laittaa hiukan tänne päin. Kiitos paljon. Täällä on tullut hyviä erinomaisia kommentteja ja konkreettisia nostoja kanssa. Ehkä tuo pelimuodoista lyhykäisyydessään, meillä on tässä noin vähän 10 minuuttia aikaa käydä kokonaisuutta läpi, mutta pelimuodoista ihan positiivisen vastaanoton on saanut 303 pelitälli, kuka kirjoitti. Ei kukaan. Toi oli se pallo, jota valmiin. Saatte kyllä vaikuttaa, kun tänään on tehty jo. Ja oletko vaan noin hetki? Ei se ollut meidän. Teillä on hyvin oppisia liittyä. Joo, kiitos. Ihan muista mun hyvin. Teillä olisi hyviä kokemuksia, se on toimiva malli ollut. Joo, siis meillä silloin kun ennen korona-aikaa vielä oli noin tämä meidän yksi joukkue, missä tehtiin peli tälleen. En mä katsoin muut kommentteja, että vaatii resursseja paljon, niin ei välttämättä. Ei ole niin kuin, ne on vaan semmosia niin pelin tapahtumia, ei niin virallisia, mutta pienet kentät, yksi maalissa, kaksi kentällä, lyhyt pelejä ja paljon. Ja joo. Meillä oli niin kuin alueen muita joukkueita polvossa, siis niin tuli Loviisasta ja sitten Itä-Vantaalta ja Siposta, niin joo. Oli ihan hyvin. Ja siinä oli niin kuin paljon kosketuksia pallolapsia koko ajan. Tiivistaa. Millaiset maalit? Meillä oli sellaisia, mitä on niissä tarjonnut pikkumaalit. Olisi nyt jotain 2,5 metriä kertaa 1,90. Tai sitten on vielä sit se vielä pienempi. Et tavallaan maaleja tuli, mutta myös se veskarikin sai onnistumisen. Et jos on vedät ison maalin, niin se veskari haikkii sieltä sitten koko ajan. Niin ja niissä on niinku myös se pääpointtina, että se maalivahti on tosi osallistuva kanssa. Kyllä. Niin, että se niinku jää sinne niinku seisoskelemaan, että pyritään niinku myymään se, että se on niinku kenttäpelaajakaan, jolla on niinku hanskattaa tällainen ajatus. Just niin. Maalien koko tämän, tuossa on paljon kuin muita maita, joita läpi on sitten Keski-Eurooppaa tai Pohjoismaita. Niin kuin maalien koko ehkä, mikä Ruotsihan on tietopani jo haastavaa, niin on niin monta eri maalia, niin monta eri kenttäkokoja muuta. Heidät tulee vastaan Sakala Mika, joka on itse asiassa lähtöisin tuolta Kemistä, joka on Ruotsa vedättänyt prosessia läpi, joka Ruotsa on ollut nyt 20 vuotta. Niin hänen kanssa näitä käyty läpi, että on asti tuolla. Ja tuo on meitä siellä, mikä meitä 303, että millä tavalla me rakentaisi, koska heillä ei kuitenkaan infra ole samanlainen, mitä voit saa eikä kunnilta saada. Mutta se on täytyy pohtia. Mutta on ihan positiivinen kokonaisuus tuossa joka tapauksessa myös noiden 8-8 pitempään vetämisen osalta. Toki siinä tulee se, että onhan siellä ne tietyt pelaajat, jotka pystyy pelaamaan. Se on. Mutta näin olemme kuitenkin sitä mieltä, että se on isolle osalle, suurimmalle osalle se on kuitenkin oikeanlainen. Että sitten ne tietyt pelaajat, heitähän pystyy jollain tavoin sitten viemään jo isokin pelin tarvittaessa. Mutta onko muita, mitä pelimuodojen muotojen osalta haluatte nostaa, muuta kuin mitä tänne on kirjattu? Tai jos ei me nähdä, mitä siinä on kirjattu. Kaikki tietää, mitä ei ole mainittu, mitä on kirjattu. Käytännössä täällä on pääasiassa on positiivinen tämä kokonaisuus ollut. Ja tuon ehkä just, että 8-8 maailmassa, että onko se sitten se viimeinen ikäluokka, että voiko se olla kenttä liian pieni, se on ihan hyvinkin mahdollista. Osalla alueitahan on pysty sillä tavoin järjestämättä mahdollisimman iso kenttä siihen ikäluokkaan ja kenttä ja ottelujen sijoittamisen osalta niin pystyy se tuomaan. Mutta se on ehkä tiivistysti tässä, mitä kuvasin. Niin, tuli mieleen, että voisiko tuo kenttäkoko mennä vähän tasojen mukaan. Et just kun kehittyneimmät pelaajat, kovimmat jengit voisivat jo pelata näytösvaiheessa isokenttäpeliä, sitten toiset taas ei välttämättä, ja pienemmät seurat ei ehkä riitä pelaajat sinne. Että voisiko se mennä sen mukaan, sen ilmoittautumisen mukaan, tason mukaan, eikä vaan de facto. Koska näkee joskus kasipelejä, joissa on niin kuin tosi hyvät ja sitten niin kuin, että tämä alkaa olla jotenkin vähän ahas, nämä on niin hyviä ja isoja jätkiä ja vahvoja ja nopeita, ja toisille taas se on jo ihan sopiva ja muuta. Niitä on sanottu, että niitä on varmasti, niitä pelejä just joo, niitä on jo jonkun verran ollutkin,
mutta se on ehkä, että millä tavalla pystytään vielä tuo vahvemmin tuomaan se kuva siitä, että tämä on se, että tila-aikahaaste, miten pystytään se mahdollisimman hyvin sitten käyttämään hyväksi. Tulee sillä tietyllä tapaa se, että pienemmät seurat pystyy sen joukkueen myös pitämään pidempään. Että se on uskon, että drop-outtiin jollain voi pystytään vaikuttaa tätä kautta. Ja varmasti tämä, niin anteeksi, siellä. Ja saako tuohon vielä vähän haastaa? Mä itse pelaisin vielä ehkä vuoden pidempään tuota kasi vastaan kasi, koska ei meillä varmaan liikaa ole pienessä ja ahtaassa tilassa riittävän hyviä pelaajia kuitenkaan sitten omaa. Se olisi pieni unelma, että me pystyttäisiin jollain tavalla tarjoamaan, en tiedä kuinka se mahdollista olisi, mutta 303, 500, 500, 800, 800 pelejä jollain ja pidettäisiin sitten se koko massa. Että se olisi ehkä se, mitä tulevassa, jos meillä olisi mahdollisuutta ja resursseja tehdä sitä. Mutta Ruotsissa on esimerkiksi ne aloittaa vasta 15-vuotiaana. Toki siellä on osa seuroista on tosi vahvasti sitä mieltä, että ei missään nimessä, että aivan liian myöhä. Mutta ihan hyvin varmasti tietyissä tapauksissa kyllä ilman muuta. Ja tässä tapauksessa ei se taso ehkä mukaan. Että katsotaan, mikä tälläkin hetkellä toteutuu kyllä. Mutta haastaminen on nimenomaan täysin oikeasta pitää tehdä. Jos menee tänne lain linjauksille, ja sehän on tietysti kysymyksenä sellainen massiivinen. Täällä on jonkun verran, mitä kuuntelin, niin varmaan tämä tasoryhmien muodostaminen, se, että millä tavalla mikä ikässä ja millä tavalla tulisi selkeämmät niistä, että meillä ei olisi niin aikaisin jaetta se jo, että kilpa, haaste, harraste. Ja tämä on ehkä sellainen, mikä on myös näiden termien osalta, että mikä me saadaan paremmin, koska se harraste, se on tietyllä tapaa, se on väärä, se on dissaa. Tai sitä tulee sellainen mielikuva, että harrastepelejä. Kaikki on kilpailu. Joka ikinen on kilpailu. Se on kuitenkin se peli ytimessä ja siellä on kilpailu tällä tapaa mukana. Mutta tämä on, että mikä me tuodaan. On sitten ABC tai kilpaperus tai jotain muuta, en tiedä. Mutta se on sellainen ehkä, missä puhuttiin myös käsitteiden osalta tuolla yhdessä ryhmässä, että niiden selkeyttäminen ja selkeästi, että tämä on suomalaisen jalkapallon futsalin sanakirja. Tuohon itse asiassa on otettu pelimuotoihin mainita futsalin osalle kanssa, että siinä on se, mikä aina jää joka sivu, mutta se, että ihan samankaltaisia 3-3-4-4 pelejä ennen sitä 5-5, mitä ollaan myös tullut. Mutta onko täällä, Massi, tuleeko näistä jossain, mitä nostit täältä? Eli se, mitä yhteenvetona sanoi, korjatkaan on väärässä, mutta noin harjoitusmääriin sitten ikään kuin, että mitä tehdään missäkin vaiheessa, niin voiko sanoa, että tällaista opetussuunnitelmaa ja sitten nämä tasoryhmäajattelu, niin ne oli sellaisia, mitkä niin yhteenvetona nousi tuolta esille. Ja sitten tietenkin on arvokasta palautetta, mitä tulee esimerkiksi niin valmentajakoulutukseen liittyen, että miten sitä tarjontaa huippuvaiheeseen saataisiin entistä enemmän lisää, niin toki töitä sen eteen tehdään. Ja kamppailla, mitä on se muodollinen koulutus versus sitten se jatkuva osaamisen kehittäminen esimerkiksi siellä seuraympäristössä, niin näitä tässä toki yritetään kehittää. Ja mä olisin nostanut sen toisen pään vielä, mikä tuli tässä meidän ryhmässä vahvasti, eli just sen aloittavan pään, että tässä Jykän mun mielestä hyvin sanoi, että hän haluaisi istua seminaarissa, joka puhuu siitä 7-10 vuotta, että nimenomaan siitä, että miten me saadaan se liikkeelle. Ja mun mielestä erittäin hyvä nosto, ja tässä tosiaan meillä on tämä lapsuusvaiheen strategiaprojekti, jossa meillä Jani Tulehmo on projektipäällikkönä, ja siinä meillä nämä 4 kärkitoimenpidettä niin nimenomaan keskittyy lapsuusvaiheen osaamisen kehittämiseen, eli siihen, että niitä pelille heittäytyviä lapsia saataisiin entistä enemmän, niin siellä on sekä verkkoympäristöä että sitten kentällä tapahtuvaa toimintaa. Että tämä on toivon mukaan vastaa tähän, että ei ehkä pelkästään seminaarin nimikkeellä, mutta sen keskeinen tavoite on nimenomaan tämä, että jokainen valmentaja Suomessa lapsuusvaiheessa niin altistuisi niille ydinviesteille ja pääsisi myös kehittämään ja sitten ikään kuin nostamaan niitä tärkeitä asioita esille, koska niissä pelille heittäytyvissä lapsissa on meillä tulevaisuus. Just toi Hannu, mitä sanoi, niin siellä me joutuu niinku just kamppailemaan siellä pienten lasten, siellä alle 10-vuotiaat kuitenkaan vaikka siinä, että lapset on tänä vuonna aloittanut jalkapallon ja sitten me mennään turnaukseen, jossa me valitaan, että mennäänkö me eliitti, kilpa, haaste vai harraste. No sitten ilmoitat vanhemmat, että mennään kahteen eliittisarjaan ja sitten kahteen harrasteeseen. Ja ne on pelannut 3 kuukautta. En tiedä, voiko sitä millään rakenteella muuttaa sitten edes. Sitä, sehän on meidän seurojen ja valmentajien täytyisi vain olla niin samaa mieltä, koska
sehän on tehty sen takia aikanaan, että ei tulisi niitä pelejä, että mentiin pelaa ja hävittiin 30-0. Ja sut hyvin se mun mielestä kuitenkin, että kyllä tämä kuitenkin toimii pääasiassa. Siis se toimii hyvin, mutta just tämä terminologia on semmoinen sitten, jossa seuroissa joutuu vähän. Teidän Erkki on nyt harrastamassa. Olen pelannut 2 kuukautta. Siellä oli. Joo, mä mietin itse asiassa, meillä oli puhetta, että miten ne lapset jaksaa potkasta sitä palloa siellä 11 vastaan 11 kentällä. Tuli mieleen pallojen paino. Pistetäänkö me 11 kentälle 14-vuotiaille tytöille veikkausliigapainoinen pallo, mitä ne joutuu pelaamaan, vai löytyisikö sieltä se vähän kevyempi vitosen pallo, millä ne voisi pelata? Koska tätä on myös sit siellä alemmissa junioreissa, että sinne laitetaan se raskain mahdollinen pallo ja ne ei jaksa liikuttaa sitä palloa. Nyt se on Euroopassa käytetty tämä pallo. Niitä on jonkun verran tuota keskiottossa eri, mutta pallo on isompi kuin kevyempi. Miksi ei sitä ollut aikoinaan, niin itsekin olisi ottanut potkaisen. Eli kummallakaan ei ole aloitettu. Mutta on tämä tärkeä pointti. Ja siitä tulee se, että tämä on kiva, koska se lasketijoiden tapa se, että ei tule jotain jo kiva pohjasta. Niin. Ja ehkä myös niitä onnistumisia tulee, jos se pallo on vähän kevyen. Nopea kysymys vaan tulee mieleen tuosta kevyestä pallosta. Englannissa mun mielestä mietittiin sitä puskemista, sen rajoittamista. Onko Suomessa mietitty sitä ollenkaan? Siis itse asiassa on paljonkin. Ja tietysti henkilökohtaisesti mulla oli urani aikana, niin oli viisi sekä pahempaa aivan herätystäkin. Ja tietysti sen kautta mun väärää ihminen ehkä puhumaankin siitä. Mutta ne oli tietysti tilanteet, mistä oli kyynärpää tai polvi osuu kovin tai muuta ja sitten tajuminen. Mutta ne on aikuismaailmissa ollut tietysti. Ja päätyi mulle aina itselle vahvuus. Että jollain tavalla se olisi kilpailu etukin. Mutta se, että millä tavoin Englannissa esimerkiksi linjattiin nyt 2 vuotta sitten, niin johtaja kun laitettiin meille yhteen WhatsApp-ryhmään, että tai itse mä sen laitoin siellä se kuvakopio sitten, että 11-vuotiailla on 5 puskua kerran viikossa ja 20 puskua yhteensä kuukauden aikana. Mä laitoin, että kiitos Messi, että me aletaan tekemään 6 puskua. Ja 21 kertaa se on meidän kilpailu tulevaisuudessa. Että kuitenkin sille, että otetaan tätä vähemmistä. En tarkoita sitä, siis se on tosi haastava. Ja se, että eihän me suositella sitä, että ne on ihan pienillä kovin paljon. Ja eikä se luonnosta, että on päällä sitä ennen aletaan valloja ilmassa, mikä minusta on hieno katsoa meidän junnupuvistakin. Se on jo ihan täysin erinäköistä, mitä se on 10-15 vuotta sitten. Ja, mutta tietyt linjaukset, kyllä suositukset, että millä tavoin. Ja että se on, tämä on kuitenkin sellainen asia, jota meidän on täytyy suojella, ja se on kaiken ajan. Onko siitä tullut näitä haasteita? Ei. Vanhemmat kyselle, että on vain jokunen vanhempi ja niin kuin valmennustiimin kesken niin keskustelikin tästä. Joo. Silloin varsinkin, kun tuli nämä linjaukset sieltä Englannista. Joo. Mietittiin, että miten meidän pitäisi suhtautua. Täällä UEFalta ja FIFalta itse asiassa vähän pyydettiin jollekin vähän laajalaisemmin sitä, että tulisi niin yhtenäiset. Heilläkin on, mutta ei ole sitä, ei ole käynnissä vuoropuhelu, kun on käyty paljon, mutta että tietyt suositukset on olemassa tällä hetkellä. Mutta ehkä niiden antaa kuvan, että parempi kuitenkin varovaisemmin kuin että lähteä tekemään liikaa. Nyt sain. Se oli varmaan valomerkki. Se oli varmaan valomerkki, aika oli tärkeäkin vähän sillä tavalla. Viimeinen kysymys. Otetaan sulta pois. Tuleeko kellä enää mitä haluan ostaa? Nämä auki, tämä Padlet sinne saa laittaa vielä. Lussekin ihan seuraavassa, jos haluatte käydä läpi, onko semmoista ok? On. Joo. Niin ihan käydä läpi näitäkin, että mitä tulee myös. Et ensi viikon aikana voitte ottaa koulutukset yhteen ja sitten laittaa treitä, laittaa vielä nuo, jos tulee jotain mieleen. Mut me mennään varmaan tällä. Iso kiitos teille hyvästä fokuksesta ja siitä, että tässä oikea suuntaan yhdessä saadaan vedettyä näitä linjauksia. Kiitos paljon. Iso kiitos. Lyhyesti, haluatteko pitää minuutin vessatauon vai jatketaanko eteenpäin? Mä otetaan kahvit on vielä paperin. Ei tarvitse. Jatketaan eteenpäin.
puolesta. Mun nimi on Mikko Eskelin, olen eteläisen alueen koulutuspäällikkö. Ja ennen kuin laku päästä vauhtiin, niin mä minuutissa kerron, että mihin tämä esitys liittyy. Se liittyy isoon kokonaisuuteen, tämmöisen koulutusalueen kehittämiseen. Ja tota, meillä on täällä etelän alueella 8 koulutusaluetta, missä sitten esimerkiksi laku on sitä omaa aluettaan kehittänyt. Ja tota, tämä esitys liittyy niihin toimenpiteisiin, mitä siellä seura-arjessa on tehty sitten se osaamisen kehittämiseksi. Tuossa ihan lyhyesti meidän koulutusalueet ja tota, meillä on 3 tapaamista vuodessa meidän järjestävänä, missä me yritetään kehittää ja kehitetään niitä koulutusalueita yhdessä niiden seurojen kanssa. Ja tota, vuosikalenteri tai vuosikellon mukaisesti me mennään, eli me tässä joulus-marraskuussa tota, katsotaan, että miten paljon meillä on kouluttajia, miten paljon meillä on lisenssipelaajia seurassa, minkälaiset tarpeet seuroilla on sen koulutuksen osalta, ja sitten laaditaan se koulutuskalenteri. Ja samalla ideoidaan sitä jo vähän, että millä toimintatavoilla me kehitetään niitä koulutukseen tulevia niin kuin toimenpiteitä, että miten se koulutus itsessään kehittää, ei varsinaisesti sen kurssin laatu, vaan se toimenpiteet, jotta me saadaan niitä ihmisiä koulutukseen. Toinen palaveri on sitten se, että me ollaan saatu jo tota noin tammi-helmikuussa ne tulokset, että paljon me ollaan saatu koulutettua sillä alueella, niin me tietenkin tsekataan, analysoidaan, että miksi onnistuttiin, miksi ei onnistuttu, ja sitten tehdään ne toimenpiteitä. Tämä on nyt oikeastaan se, missä palaverissa, mihinkä liittyy nyt näihin lakunkin, mitä se koulutusalue autonomisesti päättää kehittää sit itse, mitä me ei johdeta, vaan se on sitten sen koulutus ja sitten seuraa oma toimenpide. Ja sitten lyhyesti vaan keväällä katsotaan se, että miten ne suunnitelmat on toteutunut, miten ne on lähtenyt etenemään, eli kun ollaan asetettu tavoitteita niille toimenpiteille, että miten ne on niinku toiminut, ja samalla tarkistetaan se syksyn suunnitelma, että se toimii. Siellä on kaikki huomioitu. Eli tämä niinku lyhyesti siitä, että mistä tässä on kysymys. Ja vielä tässä niinku koulutusalueittain, eli meidän strategiassa on tärkeimpiä asioita on se, että meillä on koulutettu ja osaava valmentaja jokaiselle lapselle ja nuorelle. Ja nämä on mittaristosta tuloksia viime vuodesta, eli 12,5 suhdelukuna tarkoittaa suomeksi sitä, että meillä on yksi koulutettu valmentaja 8 lasta kohti. Se on niin kuin 12. Sitten jos on tietenkin 10, yksi valmentaja 10 lasta kohti, se on 10, ja sitten tullaan alaspäin. Ja tämä on nyt meidän tämänhetkinen tilanne eteläisellä alueella koulutusalueittain, missä me mennään. Niin kuin herätyksenä vaan, että meidän täytyy vielä parantaa, että me päästään niin kuin kohti sitä tilannetta, että meillä olisi se koulutettu valmentaja jokaiselle lapselle ja nuorelle. Mutta nyt me päästään ääneen Kari Laukkasen, joka on johtanut Espoon aluetta. Tervetuloa Laukkasen. Kiitoksia Pikkis. Tosiaan Laukkasen Kari, valmennusosaamisen kehittäjänä. Ja mikä on fiilis? Kysytään näin päin. Mikä fiilis? On hyvä fiilis. Hyvä. Laita toisen käden sormet, keskisormet tälle ylös. Nosta käsi ylös. Keskimmäiset ylös vaan. Toisen laita toisin päin, noin. Oistuu. Ei ole enää hyvä fiilis. Ei ole. Sitten vaihda toisin päin. Onnistuu. Ei tarvi onnistua, kun pieni aivojumppa. Näitä vaan tuolla kurssin yhteydessä tulee kaiken maailman kivoja videoita. Tämä on mestare se juttu. Ei ole. Tämä on viisampi ihmistä. Joo, mun idea on tässä vähän ehkä semmoista esimerkkiä. Meitä on valtakunnallisesti 9. Meitä päätoimisia luokkeja 2020 aloittanut FC Hongassa. Ja aikoinaan oli semmoinen, tai silloin puhuttiin, että se on vuosi 0. Mä en tiedä nyt koronan takia, ollaanko me vielä tuollaisessa 1. Ehkä ykkösessä, mutta ei vielä kakkosessa välttämättä. Paljon haasteita tässä matkan varrella ollut, niin kaikilla muillakin. Ja mennä tuonne vielä lyhyesti. Oikeastaan tärkeimmän asian nostan tähän seuraavaan 20 minuuttiin. Mä oon Kuopiossa kotoisin, mä oon savolainen. Eli nyt tämän jälkeen vastuu siirtyy Kuopioon. Mitä te nyt kuulettekin. Se
No niin, teistä kiinni. Tämä osio oli, että me ollaan nyt kentällä, eikö se ollut kentällä? Oma kentällä osio loppui tuonne vuosituhannen loppuun ja sen jälkeen enemmän oltu sitten kentän laidalla. Kentän laidalla ehkä 15 vuotta se pisi tuolla valmennuspäällikön hommissa ja nyt tosiaan 2020 sitten valmennusosaamisen kehittäjä. Kirkkonummen esitys oli tuossa aamulla ja siellä korostettiin tätä yhteistyössä on voimaa. Se oli se asia tietysti, mitä itsekin lähdin silloin rakentamaan seuroja, että me luomme tämmöisen koulutusyhteisön ja ehdottomasti uskon itsekin siihen, että yhteistyössä on sitä voimaa. Eli tuossa on nyt meidän niin kuin joukkue. Eli pelataan tuollaisella 4-1-4-2. Voi huomata siellä pikku miina, mutta meillä on mentaliteetti, että kaikki pelaa. Kaikki pelaa, eli meitä on 13 seuraa, kaikki Espoon 11 seuraa ja sitten Kirkkonummen FCK ja Wildi siellä vielä mukana. Eli ollaan sillä ihan merkittävän kokoinen koulutusyhteisö. EPSi tuli nyt viimeisenä tuossa vuoden vaihteessa tähän hommaan mukaan. No se perustoiminnat tietysti, mikä nyt on joka puolella, meillä valtakunnallisesti meitä on päätoimisia, on 9 koulutusalueet, koulutusyhteisöt on erilaisia. Meidän se pääpainopiste on tietysti tällä hetkellä selkeästi, on se futisvalmentaja startti, ikävaihe, UFC ja sitten noi teemakoulutukset. Ilmeisesti jollakin aikavälillä myös UFOB on tulossa tähän meidän alueelle, mutta isommat tuossa pikkis nostin niitä koulutusalueen kehittämisjuttuja. Mä nostan yhden semmoisen yhteisen asian tuossa kohta esille. Mut toinen on tietysti se iso juttu, tuo suhdeluvun parantaminen. Eli miten me saamme niitä seuraajamme valmentajia mukaan sinne starttikurssille riittävän ajoissa. Näitä tämmöisen esimerkin vaan tuohon koulutukseen liittyen, että tahtoo olla, että ne isät ja äiditkin, jotka lähtee sen lapsen kautta mukaan, niin siinä saattaa äkkiä mennä 2 vuotta ennen kuin ne rohkenee sinne koulutuksiin. Ne, jotka siellä koulutuksessa on käynyt, tajua, että ei täällä mitään ydinfysiikkaa ole kuitenkaan niin käsillä. Hyvin perusasioita, mikä on hyvä harjoitus. Mutta se, että kun me vähän myöhään lähdetään, niin sitten se näkyy, että meillä on vähemmän porukkaa myös tuolla ikävaihekoulutuksessa. Eli tavoite saada vähän aikaisemmin niitä valmentajia sinne starttikurssille ja saataisiin vielä paremmin porukkaa sitten tuonne ikävaihekoulutukseen. Maalivahtipuolelle löytyy omaa, että nyt meidän alueella on aktivoitu sille, että nyt keväästä alkaen ja myös jatkossakin, niin ainakin vähintään maalivahti D tulee olemaan tarjolla myös täällä meidän koulutuskalenterissa eli vuosikerrossa. Ja nämä on niitä perustoimintoja, mitä sieltä ei ihan kaikki siellä ole, jotain sieltä puuttuu ja syksy ei ole valmis, se tulee tuossa ensi kuun aikana rakennetaan sitten syksyn päivämäärät. Jos tulee väliinkin kysymystä, niin heittäkää ihmeessä ajatuksia. Lopuksi ainakin on puheenvuoro, mutta jos jotain tulee, niin kysykää. No mitä sitten, mitä me ajatellaan tästä niin kuin valmennusosaamisen kehittämisestä? Minkälaisia ajatuksia teille tulee? Mitä ajatuksia tulee valmennusosaamisen kehittämisestä? Mitä se on? Se pitäisi ainakin saada ehkä niin kuin paljon enemmän esille. Että mitä se kehittäminen on? Hyvä. No mitä se olisi teidän mielestä? Mitä on osaamisen kehittäminen valmennusosaamisen kehittämisestä? No mun mielestä se tämmöisiä yleisvalmentamisen taitoja ei ole välttämättä aika paljon. Tämmöistä yleistä ja sitten se niin lajiyksilöllistä. Eli hyvin yksilöllistä. Jollakin se on sitä lajiosaamista, jollakin se on ehkä sitä yleistäkin organisoimista. Voi olla hyvin laaja käsite tavallaan, mutta se pointti tavallaan on se, että meillä ne rattaat tietyllä tavalla pyörii siellä koko ajan. Niin kuin tuolla Rivekin esityksessä puhui niistä prosessista kautta projektista. Tämä on jatkuva prosessi. Mutta mä itse näen niinku sen kehittämisen siinä, että me jollakin muotoon ajan kanssa, eikä ainakin mikä se mun ympäristö on,
Mä nostan oikeastaan tuon seuraavan, mitä mä niin haluan sillä hakea, että mikä on se punainen lanka? Mitä mä tarvitsen tässä vaiheessa kehittyäkseni ja mikä on oleellista? Minkä ikäisten kanssa mä toimin? Tarviiks mä toimin 7-vuotiaiden kanssa, niin tarviiks mun tietää, mitä 11-11 vaan pelin joukkueen pelaamisen periaatteet on? Se ei ole välttämättä oleellista. Oleellista on se, että missä me mennään ja mitä esimerkiksi, tuossa kilatti äsken joku mulle tohtu, kohta ehkä se palautuu mieleen tuossa äskeisessä esityksessä, johon piti tarttua tuon koulutuksen kautta. Mikä on se punainen lanka? Ja sitten se rupeaa jossakin vaiheessa kirkastuu. Aha, nämä on ne asiat. Jos lähdetään sieltä valmentajakoulutuksesta starttiin, mikä on hyvä harjoitus? Mä ymmärrän, minkälainen on hyvä harjoitus. Ei lähdetä hakemaan hirveän teknistaktisia asioita ensimmäisenä, vaan lähdetään miettimään sen harjoitus, että siellä on posket punaisena ja intensiteettiä ja siellä on kiva ja hauskaa, niin kuin Rivetolle korostaa. Hyvin yksilöllisiä juttuja. No esimerkki sitten, Pikkeskin korosti tuossa, että jokaisella lapsella on se osaava ja koulutettu valmentaja. Vähän ryppään ajassa taaksepäin, eli meillä läntisesti valmentajakoulutuksia on ollut pitkän aikaa, ne on nyt kehittynyt paljon ja valmentaja käy vaikka jonkun kurssin ja sitten sen jälkeen ehkä saattaa olla joku näyttö. Tai sitten ei ole. Mutta mitä sen jälkeen? Mitä se valmentaja tekee sen jälkeen, kun se on jonkun kurssin käynyt? En tiedä. Yleisesti se on sille tasolle tietyllä tavalla jäänyt. Mä tässä nyt vaan niin kun käytän tämmöistä esimerkkiä, niin kun esimerkiksi tällä hetkellä tämä starttikurssi. Hän käy sen ja sitten siellä tarkistetaan sitä osaamista sen harjoituksen johtamisen kautta, joka sitten se seuraan tuutori käy arvioimassa tai joku ulkopuolinen käy arvioimassa. No mitä me halutaan nyt? Yksi steppi siinä, Pikkis nosti esille sen koulutusalueen kehittämisen. Ja mikä on se yksi steppi, mitä me nyt on tässä alueella haluttu vielä ottaa yksi askel eteenpäin, on se, että me löydettäisiin se yksi kehityskohde sille valmentajalle. Mikä se sitten onkin? Mä näytän kohta muutamia esimerkkejä siitä. Yksi kehityskohde, jolla me tehdään jonkunlainen sitten suunnitelma, jota me lähdetään sitten viemään eteenpäin, jotta tämä prosessi jatkuu. Se ei ole, että mä käyn 2 päivää koulutuksessa ja sitten ehkä joku seuraa mun harjoitukset ja jes, mä oon koulutettu valmentaja. Saadaan suhdeluku ylemmäksi. Mä halutaan pikkusen enemmän. No mitä mä oon tähän lisätty sitten tämän jälkeen? Hirveästi, että tekstiä siitä näyttää, ollaan nyt kuvakaappauksena otettu. Eli me ollaan nyt sitten koulutusalueella luotu kaikille seuraille tavallaan omat kansiot ja jokaiselle seuralle on luotu valmentajakortti. Näyttää sekavalta tuossa, joo, mä voin ottaa tuota se seuraava, mutta tässä on idea se, että jokaisella on niinku silloin startti, ikävaihe, UEFA C, ja jokaisen kurssin tavallaan niinku osaamistavoitteet. Tavoitteet, mitä siellä aina käydään sitten se näytön osalta ohi tai läpi. Itselläni pääpainopiste on tuolla UEFA C näytössä, kun mä hoidan kaikki siellä, mutta myös näitä muita. Tämä tuossa tuon seuraava, niin näkee, että siellä on itseäni käytänyt mallia sille. Eli idea on se, että kun se valmentaja käy kurssin, sen jälkeen on harjoituksen johtaminen siellä seuraympäristössä. Sen jälkeen siihen löytyy ne tietyt kriteerit, haetaan siitä jonkinlaiset arvot. Mutta se oleellisin juttu tulee siinä, että löydettäisiin yksi kehityskohde. Nämä käydään läpi sen valmentajan kanssa tavallaan niin kuin vähän itsereflektoinnin kautta yhdessä keskustellen. Keskustele, että miten se niinku meni. Ihan yksinkertaisista, oliko siellä tarpeeksi liikettä. Lähtikö harjoitteet nopeasti käyntiin. Ei ole mitään monimutkaisia asioita. Tuossa vaan niinku yksi tämmöinen esimerkki taulukoista, mitä nyt seuralla on. Haluttu selkeyttää sitä, että ekanakin on valmentaja ja seura tietää, milloin meillä on valmentajia kursseilla, millä kursseilla, koska se alkaa, koska se loppuu. Eli ne on tavallaan meikäläisen toimenkuva. Muutama esimerkki tuolta tuolta. Siitä on yleisesti linjattu nyt seurayhteisön tai koulutusyhteisön alla, että 2 kuukauden sisällä pyrittäisiin ne näytöt sitten suorittamaan.
ja sieltä etsimään se yksi kehityskohde. Unohtamatta tietysti niitä vahvuuksia, mutta yksi kehityskohde. No tuohon nyt on itseni laittanut, että on ollut näköjään iso kehityskohde keksiä tuota pelinomaisia harjoitteita. Ja siellä on yhdessä esimerkissä osallistavat kysymykset nykypäivänä, aika oleellinen juttu, miten mä osallistan avainkysymysten kautta niitä pelaajia siellä harjoitustapahtumassa. Sitten on yksi esimerkki, ei ole todellinen henkilö, UEFA-pelinkeskuksen hyökkäys kolmosen rooli. Sen eteen joutuu vielä vähän tekemään töitä. Ja sitten sovitaan sen valmentajan kanssa ne toimenpiteet, mitä se tekee sen asian eteen, koska ne tarkistetaan ja kuka ne tarkistaa. Vaikka nyt 2 kuukautta, 3 kuukautta. Annetaan sille valmentajalle sitten aikaa kehittää sitä tuota omaa. Voi kestää pitempään. Mutta oleellista se, että se myös tarkistetaan. Eli meillä on kehityskohde sen kurssin jälkeen, siihen toimenpiteet, sitten tulee se kehittäminen ja sitten tarkistetaan. Se ei, niin kuin sanoin, ei tarvi olla mikään maaginen juttu, mutta pienillä asioilla tuota käyty. Itse tuossa vaikka nyt joitakin esimerkkejä, että vaikka UEFA siihen liittyen, niin siellä on esimerkiksi vähän tämmöisen niin kuin harjoitusten muokkaaminen. Miten sä voit päästä vaikuttamaan paremmin kiinni siihen sun teemaan sen kautta, että miten sä muokkaat sen harjoitteen jollakin tavalla erilaiseksi. Tai on sitten näitäkin ihan, että harjoitus hienosti suunniteltu, mutta siinä ei ole ihmisen avainkysymyksiä tai osallistavia kysymyksiä mietitty lainkaan. No ei se silloin näy siellä kentällä. Muutama esimerkki siitä omasta ympäristöstä. No, eilen ilmeisesti FCK palkittiin vuoden seurana, onnittelut siitä. Käytän teitä nyt esimerkkinä. On joitakin viikon takaa Pirkkonummen ylivoimaisesti parhaiten ottanut tämän homman käyttöön ja sinänsä vuoden seurapalkit on mennyt minunkin näkökulmasta selkeästi oikeaan suuntaan. Nimet olen poistanut, ettei tule mitään. Mutta tämä on tosiaan, nyt jos tuo sama kuva otettaisiin, niin siellä todennäköisesti olisi, tai onkin nämä jo kaikki muutkin suoritettu. Mutta vain esimerkki ihan todellisesta, mitä siellä on ollut. Ollut pelinomaisia harjoitteita, eräällä valmentajalla teeman pohdinta, kysymykset, suoritusten havainnointi. No, se on varmaan semmoinen aika tyypillinen, että miten me nähdään niin sinne harjoituksen sisään. Mikä on se oleellinen asia, mikä on se teema, mikä on asia siellä teeman sisällä, mitä sä havainnoit siellä. Ja tuota rataa se menee. Hyvän keskustelun kautta, kehityskohde, mitä tehdään se eteen, koska tarkistetaan ja sitten vielä pikku kuittaus, että homma on tehty. Kysy. Mitä tapahtuu tuon huhti-toukokuun jälkeen sitten? Huhti-toukokuun jälkeen, eli sitten kun se on tarkistettu. Niin. Hyvä kysymys. Mitä se voisi olla? Onko ehdotuksia? No varmaan siinä on se, että hyvä niin kuin sopii sitten vielä seuraavat setkin. Kyllä. Onko se mennyt hänen mukaansa eteenpäin sitten? Juuri tämä on se tarkistuksen idea. Eli missä vaiheessa me ollaan ja pitääkö sitten lähteä taas kehittämään sitä eteenpäin. Tai onko sieltä esimerkiksi jokun näytön jälkeen pohdittu parikin niitä asioita. Nyt keskityt seuraavan 3 kuukautta, jos on kondissa, niin keskity sitten tähän. Ja mikä on sitten seuraava steppi, siirtyy sitten vaikka sinne ikävaihekoulutuksen tai onko se sitten jo käynyt ikävaihe sitten sun UEFA:seen. Esimerkiksi UEFA:n osalta esimerkiksi homma menee silleen, että tietysti ihan joka paikka, kun itsekään kerkee niin tavallaan sen näytön jälkeen toimitan vähän materiaalia tietysti valmentajalle, mutta myös siellä seuran valmennuspäällikölle. Eli tällainen jutut käy välillä tsekkaamassa sitten, kun menee se 2 tai 3 kuukautta, niin minimissä ainakin sitten itse soitan vielä, että miten homma meni. Valmentaja sitten itse vähän reflektoi ja kirjaa asioita ylös. Ja mikä se vaikuttavuus on ollut? Onko se onnistunut? Miltä osin mutta soittaminen vähintään, mutta tietyllä tavalla se vastuu siirtyy sinne seuraalle. Osoittaa se seuraa itse niin tavoitteen ja sitten selkeän avaintuloksen sille, että missä halutaan olla vuoden päästä tai kahden. Siis se valmentajan kanssa? Ei, vaan jos mietitään vaikka seuraava, niin tässä on kirkon koulutettu. Kouluttautuvat valmentajat, niin asettaako kukin seuraa itse sen oman, että meidän tavoitteemme on parantaa valmentajien osaamista. Mm.
Ja sen avaintuloksena haluamme nähdä, että meillä on X määrä kehitystä tai siis onko tämä nyt selkeä osa tätä? On sinänsä. Siis nämä liittyy tähän oikeastaan, mitä on ne kolme tapaa, mistä nyt vuodessa niin kuin Palloliiton johdolla. Eli nyt kaksi asiaa. Nyt oli tämä, mikä me lähdetään. Tämä alkoi vasta vuoden alusta. Me ollaan siis oikeasti vasta niin kuin ajovaiheessa. Kaikki seurat ei ole vielä kovin aktiivisesti tuohon hyvänä mukaan, mutta liittyen tuohon, niin on tietysti mitä paremmin, mitä enemmän me koulutetaan, niin sehän vaikuttaa siihen suhdeluun. Ja se on se toinen, mitä on myös tämä koulutusyhteisö yhteisesti viimeksi päättänyt, että nyt meidän pitää saada valmentajia koulutusta. Suhdeluku ylös ja silloin me oletetaan, että me lähdetään kehittämään sitä osaamista. Ja nämä on niitä jatkostehtäviä, mitä me on sitten itse luotu sinne sekään. Joo, tämä on siis tämän koulutusalueen näiden seurojen yhteinen kehittämistoimenpide. Tämmöinen, mikä kehittää vielä enemmän kuin meidän kurssit. Eli tämä on hyvä, koska meidän se niin kuin muodollinen koulutus paranee siellä kehittämällä niitä valmentajia seuraympäristössä. Ja sehän on se juttu, mikä ratkaisee kuitenkin sen kehittämisen. Eli me ei voida olettaa, että se kurssi yksi viikonloppu tai pari päivää kehittää sitä, vaan se jatkuva prosessi kehittää. Ja meidän täytyy saada seurat mukaan ja ottamaan se koppi siitä niin valmentajien kehittämistä. Me vaan tuetaan sitä kouluttamalla muodollista koulutusta ja sitten tietenkin antamalla niitä raameja ja suosituksia. Sen takia tämä on otettu tänne seminaariin, koska tämä on niin kuin hyvä tapa saada yksinkertaisesti muodostettua se prosessi. Niin ja katsotaan tämän vuoden jälkeen, mitä kokemuksia meillä on ollut ja kunnes taas jotain parempaa keksitään. Mutta tämä on niin kuin se idea millä niin tavallaan mennään. Eli koulutusalueen juttu. No mitä muuta tässä, tämän lisäksi tässä on tapahtunut? Palaan hieman taaksepäin. Sen verran painetta. 3-4 minuuttia. Sitten loppuu. Joo. Mutta se oli vähän keskusteltu vähän katoa, niin sehän on 910 viimeisestä. Eiks niin? Sekin on kohta käytetty. Niin mennään nopeasti sitten se eteenpäin. Eli toinen homma, Vini Vokki, eli Jorma Granqvist piti olla myös täällä, mutta on koulutuksessa Eerikkilässä, eli saatu tähän Espoon alueelle. Eli siinä on 8 seuraa meitä mukana. Ja iso, täällä tuli se aloittavat nuoret ikäluokat äsken edeltävässä jutussa esiin. Eli hän tulee nyt panostamaan tähän aloittavien ikäluokkien toimintaan. Meillä on 8 seuraa siellä Espoon alueella, eli kokemusta ja tiedon jakaminen seurojen välillä. Verkostoituminen, tosi tärkeä, myös koulutuksessa. Meillä on niin kuin, pitänyt pitemmän aikaa näitä koulutuksia pitänyt. Iso arvo on sille, että valmentaja tulee eri seuroista, eri ympäristöstä. Ne pääsee verkostoitumaan. Säännöllisiä tapaamisia. Näiden kautta pyritään vaikuttamaan näiden seurojen. Seurat on hyvin erilaisissa tilanteissa. Osalla on päätoimisia. On seuroja, joilla ei ole päätoimisia. Ne on niiden isien ja äitien varassa. Eli pyritään parantamaan ja luomaan sitä laadukkaampaa toimintaympäristöä. Erilaiset seuravierailut. Esimerkiksi nyt noita aloittavien ikäluokkien kanssa se tilanne, että nyt todennäköisesti ensi kuussa ne tulee FC Hongan vierailuksi tutustumaan Hongan aloittavien ikäluokkien toimintaan ja saadaan taas keskustelua aikaisemmin. Madaltaa kynnystä kouluttautumiseen. Yksi tärkeä asia. Sitten tietysti tämän vuoden aikana pyritään mittaamaan myös sitä niin kuin vaikuttavuutta, mikä tällä hänellä on. No sitten se viimeinen seuraesimerkki, eli miten tehdään valmentajat tärkeäksi. Mistä tässä on kyse, on se, että Hongallakin on paljon päätoimisia, mutta miten me saataisiin ne kaikki muutkin paremmin. Päätoimiset on joka paikassa kuormitettuja ja me pitää saada myös niitä, no mä en edes halus puhua isä- ja äitivalmentajista, muista kaikki on valmentajia. Mutta miten me niinku aktivoidaan ne sinne paremmin mukaan. Ja nyt tässä on vasta pari palaveria meillä ollut, mutta nostan se vaan esille tuossa muutamia. Eli pyritään vain lyhyesti sanottuna luomaan sellainen toimintamalli, jossa se selkeä polku lähtee sieltä. Meillä on Hongassakin iso askel otettava, että me saadaan noita meidän valmentajia siis myös paremmin koulutuksiin. Mutta se lähtee myös sieltä ikäluokan sisältä. Sisäiset koulutukset, mitä siellä tarjotaan, että annetaan vastuuta, annetaan mahdollisuuksia, löydetään niiden vahvuuksia.
tuossa on niitä toimenpiteitä, mutta niin kuin sanoin, tämä on vasta pari palaveria ollut mukana, mutta me ollaan tämmöistä niin kuin väsämässä. Meillä on varmaan yli 250, lähemmäs 300 valmentajia. Jos me laitetaan pelaajat, valmentajat, niin jos mennään suuren lukuun, niin siellä nyt ei matikka riitä enää siihen, mutta sanotaan, että siellä on about 5 pelaajaa kohti löytyy yksi valmentaja. 5 pelaajaa. Nyt tullaankin siihen, että onko se koulutettu. Ja se on se iso nyt asia. Päätoimiset tekee paljon hommia, mutta saataisiin ne kaikki muutkin mukaan. Ja viimeisenä koulutukset, eli nyt tullaan siihen ison kuvaan, eli miten me kouluttaudutaan, arvioidaan osaamista, mikä on se seuran tuki nyt siihen asiaan ja oleellisena itsensä kehittäminen. Ja yhtä, jos mietitte sitä pelaaja-arkea, ilmeisesti eilen oli siitä palo sinne siihen lajiin, niin kyllä meidän pitää olla myös ne valmentajat, jotka lähtee, että niillä on halu itsensä kehittämiseen, jotta me muistetaan, kenenkä hyväksi me niitä asioita teemme. Loppu meni vähän nopein, mutta kiitos. Tai tuleeko kysymyksiä? Käsi pystyssä, voi näinkin harvoja. Tulee kommentti vaan, että tämä uusi valmennuskoulutus ja moni niin lahjan näkökulmasta ainakin on tosi hyvä, koska se niin mahdollistaa sen joustavuuden ja muokkaamisen seuran tarpeiden mukaan ja se kynnys lähtee ja saada niillä tavoin. Siinä omassa toimintaympäristössä, omassa joukkueessa ja muuta, niin eri tavalla saa lähteä koulutuksiin mukaan jo heti. Toivottavaa olisi, että kyllä sieltä vaan niin kuin, vaikka nyt starttikurssin kautta, niin aika perustyökaluja varmasti saa. Ja sitten tietysti mun mielestä tärkein kokemus on heille myös se, että kun ne näkee niiden muidenkin tekemistä, että hei, en mä ole sen huonompi kuin mä muutkaan. Kyllä se, niin kuin, se tukee niitä paljon. Ja sit, huomaa vaan, että sitten innostuu, että jäs, koska on ikävaikko ollut, koska voi tulla. Ja sehän kertoo, että on silloin siellä riittää. Oliko vielä? Loppu oli vähän tykitystä, mutta aika rientää, kun savolainen pääsee puheeseen. Jos ei, niin. Kiitos Laku. Erinomaista työtä omalla alueella. Ja annetaan vielä Laku. Hyvä. Sitten mennään seuraavaan. Taas minuutin pohjusta, mihin isoa kokonaisuuteen tämä liittyy. Ja, Sami Hakala-Bergman tulee kertoa nuorten kanssa toimivan lupaajan valmentajan kehitysprosessista. Ja nyt tämä lupaava, niin se ei tarkoita, niin kuin, että pitäisi aina olla nuori. Et Samikin on niin kuin kuitenkin enemmän kuin 15. Eli tämä tarkoittaa sitä, että on niin kuin valmennus uralta iältään nuori valmentaja. Se voi olla vaikka 50, mutta on aloittanut valmentamisen vasta. Eli me ollaan kehitetty, ensinnäkin täällä täytyy kiittää Outi on meidän kehitysryhmässä. Nousitko ylös sieltä. Vahvasti vaikuttanut, että miksi tällainen prosessi on lähtenyt liikkeelle. Eli meillä on Etelän kehitysryhmä, joka ideoi sen, että meidän täytyy saada tämän perustoiminnan lisäksi jotain ekstraa meidän lupaaville valmentajille. Ja tämä koko prosessi on lähtenyt liikkeelle siitä, että me kehitysryhmä laittoi meidän operatiivisen henkilökunnan miettimään, että millä tavalla me voidaan tehdä jotain ekstraa niille lupaaville valmentajille. Ja tämä prosessi luotiin sitten sitä kautta käyttää meidän kehitysrahaa hyväksi ja tällaiset henkilöt tähän lähtee. Eli tässä on idea se, että valmentaja ja sitten se valmennuspäällikkö kehittää siellä omassa toimintaympäristössä meidän prosessin mukaisesti sitä valmentajaa. Eli se on niinku yksi tapa tehdä niinku, siellä vähän samalla lailla kuin Laku, että on joku asia, missä halutaan kehittyä ja sitten se vaan systemaattisesti tehdään siellä ympäristössä. Tässä on ihan lyhyesti siitä, että minkälainen se on ollut. Eli me valittiin tuossa kesäkuussa valmentajat. Sitten meidän johdolla itsenäisesti saivat niin kuin seuraa se valmentaja valita ne kehitys- tai ne tavoitteet, niihin ne toimenpiteet, mittarit. Ja sitten lähdettiin tavallaan niin kuin tekemään niitä. Välillä sparrailtiin ja lopputuloksena on sitten tämä kohta, että mitä se Sami on valinnut ja miten se on tapahtunut, minkälaisia tuloksia sen johdosta tuli. Sen verran mä voin mainostaa, että meidän kehitysryhmä viime kokouksessa on viime viikolla
päätti jatkaa tämän kehitysrahan käyttämistä tähän samaan kehiteltyyn versioon, eli tämä on käynnistymässä nyt seuraajalle haku varmaan tässä niin kuin touko-kesäkuussa. Eli jos on kiinnostusta valmennuspäällikkö, joku lupaava valmentaja lähteä tällaiseen prosessiin, niin olkaa hereillä. Ja tämä sisältää tämmöisen koulutusmatkan, eli se valmentaja lähtee ulkomaille tutustumaan siihen semmoisiin asioihin, mitkä on sen tavoitteisiin niin kuin hyvä niin kuin juttu. Mutta pidemmittä puhetta, niin tervetuloa Sami Hakala-Bergman. Kiitoksia. Eli tosiaan Sami Hakala-Bergman Humalan palloseurasta ja kerron tästä omasta prosessista. Eli tosiaan mä oon 10-11 syntynyt tyttöjen vastuuvalmentaja ja noin 5 vuotta aikaisemmin on poikien kaulu ja oma pelaajatausta on myös. Ja minkä takia mä hain tähän koulutukseen, niin uteliaisuus oli yksi, että mä halusin nähdä mitä tää koulutus tarjoaa. Et kaikki uusi niin kun kiinnostaa. Etenkin oma kehittyminen. Mulla on tosi innokkaita pelaajia. Se ensimmäinen tavoite mulla silloin, kun mä aloitin valmentamisen näiden kanssa, niin oli se saada se liekki roikumaan pelaajille, että ne rakastuu tähän lajiin. Ja siinä on, nyt on noin 40 on tällä hetkellä meillä nyt tässä 10-11 ryhmässä ja sitten sanotaan niistä, niin ainakin puolet suurin piirtein mun mielestä on sellaisia, ketä oikeasti niin kun se liekki palaa ja ne on todella innokkaita harjoittelijoita, että sillä mielessä onnistuttu siinä ja niin kuin oma kehittyminen on koko ajan yritän kehittyä ja sen takia, että mä haluan tarjota niin kuin parasta näille mun pelaajille, että mitä parempi valmentaja mä oon, niin sitä parempi mä pystyn heidän unelmiaan ehkä joskus tai toivon, että he pääsevät sillä omiin unelmiinsa. Että siellä on niin kuin hienoja unelmia ja en tiedä onko se tavoitteita vielä, mutta siinä pyritään, että jotkut näistä pääsisi niihin omiin unelmiin ja se ei tosiaan muuten toteudu kuin itsensä kehittämällä koko ajan. Uusia kontakteja, eli varsinkin nyt korona-aikanakin, niin en ole itsekään ollut missään palavereissa, missä meillä ei seurassakaan oikeastaan ollut juurikaan mitään, niin oli tosi virkistävää saada sitten tutustumaan muiden seurojen valmentajiin. No tämä nyt mun kehityskohde, niin mulla se valikoitu valmentaa vuorovaikutustaitoihin ja se on nykypäivänä yksi tärkeimpiä valmentajan ominaisuutta. Taitoja. Eli valmentajan pitää pystyä motivoimaan pelaajia, neuvomaan, keskustelemaan, kuuntelemaan, välillä jopa lohduttamaan. Et se on hyvin, hyvin vaihtelevaa ja tässä mun omassa valmennusympäristössä on 2 opettajaa, joita mä oon niin kun, heillä on erinomaiset pedagogiset taidot ja sitä kautta mä lähden kullantumaan. Itsellänenkin mä koin, että se pelaajatausta auttaa siihen, että mä ymmärrän pelistä. Mutta tässä oli niin kuin mun oma semmoinen hyvä kehityskohde, että ne vuorovaikutustaidot. Ja opettajalle se on erinomaiset, niin mä koin, että tää on mulle hyvä juttu. Tämän kehityskohteen tavoitteen asettelussa oli mukana tämä SMART-ajattelu. Se on täsmällinen ja mitattavissa oleva. Ja tavoitteena oli tosiaan turvallinen toimintaympäristö. Rivekin puhui tästä aamulla ja ihan samanlaisia ajatuksia itsellä, että kaikki uskaltaa olla niin oma itseensä, ei tarvitse esittää mitään roolia siellä treeneissä. Ja sinne on kiva tulla ilo onnistumisen kokemuksiin. Uskalla yrittää ja epäonnistuu. Eli jos et sä uskalla yrittää, sä et voi edes epäonnistua. Et se on äärettömän tärkeä. Tavallaan meillä kaikki toiminta lähtee siitä, että
että yrittämisestä. Ihan sama minkä tasoinen pelaaja, mutta aina pitää yrittää. Sitten tämä pelaajilla tunnetta valmentaa välittää, heistä on kiinnostunut, mitä heille kuuluu. Eli kun saa sen pelaajan valmentaa välityttelemaan ja se luottamus kasvaa, niin myös pelaaja ottaa paremmin vastaan palautetta, innostuu harjoittelusta enemmän ja ehkä alkaa omalla ajalla käymään harjoittelemassa. Silloin siinä on niin kuin suora vaikutus siihen kehittymiseen. Ja kuinka tämä sitten lähti liikkeelle, niin Riuton Mikankaa ja sitten Nypan Nummelan pallosarjan valmennuspäällikkö, niin juteltiin, mikä olisi semmoinen hyvä ja sitten tapa tässä. Ja kyselyyn päädyttiin, että Google Formsin kautta tein kyselyn ja oli varmaan noin 20 kysymystä, mistä sitten 12 otin tähän kyselyyn mukaan ja näistä 12 niin vielä puolet valikoitu sitten, mitä me lähdetään seuraamaan. Eli tämä valmentaja välissä minusta on kiinnostunut, mitä minulla menee. Oli yksi, mitä seurattiin. Minun mielipiteet tänään toivotaan, niin kysytään harjoitukselle toinen ja uskallan sanoa oman mielipiteen harjoituksessa. Oli sitten kolmas, mitä lähdettiin seuraamaan. Konkreettisia toimenpiteitä tämän tavoitteen saavuttamiseksi, niin ollaan pidetty tosiaan kehityskeskustelu pelaajan vanhemman kanssa yhdessä, kun on näin nuori pelaaja, niin vanhempi on siinä mukana. Ja siellä sitten oli kolme niin kuin asiaa, missä pelaaja on kehittynyt ja missä olisi vielä kehitettävää. Sekä sitten puhuttiin myös vuorovaikutustaidoista, miten vanhemmat on kokenut sen, miten me huomioidaan niitä pelaajia. Sitten tämä tunne pelaajasi, niin on pyritty aina tulemaan harjoituksiin sen verran aikaisin, että pystyisi juttelemaan pelaajien kanssa. Muutaman pelaajan kanssa ainakin, että miten menee, miten koulupäivä on mennyt ja vähän selvittää sitä, niin millaisessa fiiliksessä tulee sinne treeneen. Ja harjoitusten jälkeen on kysytty pelaajilta, että mikä on kivointa siellä ollut treeneissä ja mikä on haastavinta. Ja pelaajat tulee heti treenin jälkeen itse kertomaan sitä. Sitten valmentajan kanssa, niin ennen treenejä, jos on jotain kysyttävää, heille kysyy, käydään ydinkohdat läpi, millaista palautetta ne valmentajat voi antaa. Meilläkään ei ole hirveän koulutettu ja oikeastaan meillä on ihan hyvin valmentajia, mutta sitten he ei halua kouluttaa itseänsä. Mutta mä oon sitten tosiaan kertonut heille, millä lailla he voi antaa pelaajille palautetta. Ja sitten heti harjoitusten jälkeen niin valmentajat tulee vielä kertomaan, miten se treeni on mennyt, mikä meni hyvin, missä olisi kehitettävä omasta mielestä. Eli se reflektointi heti, että sillä lailla pyritään kehittämään niitä oman joukkueen valmentajia. Sitten meillä on jonkun verran harjoitusta pelien videointia. Seuralla on VO käytössä, niin kotipelejä voidaan videoida. Ja teinkin välillä vastustajalla saa myös sitten VO tai kun he videopelejä, niin siinä on pyytänyt ja ollaan saatu myös sitä kautta. Sitten on niin kuin pelaajille voinut lähettää vaikka klippejä siitä. Sitten tähän valmentajan WhatsApp-ryhmään, niin tietoiskuita ei tämmöisiä, aina jos tulee kun hyvä teksti ostaa, niin mä oon lähettänyt sinne. Jakanut sen muille valmentajille sitten, että ne lukee sen sitten, että ei hirveän aktiivisesti käy ainakaan kaikki lukemassa mitään blogeja tai muuta, niin tulee aina kaikkien tietoon. No tässä kehitysprosessissa nyt kaksi kyselyä, että eka oli elokuun lopussa ja toinen oli 3 kuukauden päästä siitä. Ja tässä on nyt tämä sinisellä niin tämä ensimmäinen otanta. Yksi on niin täällä alhaalla, kun on ykkönen, se on täysin eri mieltä ja sitten vitonen on täysin samaa mieltä. Ja sitten on tuo pelaajan lukumäärä. Tämä ei ole
Tämä on tosiaan meidän niin kuin kilpajoukkueelle tehty. Mä tein tämän kyselyn meidän kaikille muillekin pelirinnoille, mutta sitten se vastausprosentti oli niin huono, että mä en niistä pystynyt. Tässä niin kuin kaikki vastas. Mutta toiseen otantaan, niin tulokset on parantunut. Sama tämä toinen seurattava kohde, niin toinen otanta, tämä oranssi, niin tässäkin tulokset on parantunut ja samaan tämä kolmas. Kolmas, että uskaltaa sanoa oman mielipiteensä harjoituksessa. Eli tosiaan tulokset, kun tämä oli lyhyt aika, siinäkin jo tulokset parani. Vanhemmat pelaat on ollut tyytyväisiä tähän vuorovaikutuksen laatuun ja sävyyn, mitä valmentajat heille puhuu, että tässä kehityskeskustelussa, josta käytiin vanhempien kanssa läpi, että annetaan paljon positiivista palautetta, kannustetaan, rohkaistaan ja totta kai rakentavaa palautetta annetaan myös, mutta hyvin paljon yritetään rohkaista. Sen itseluottamuksen kanssa se on tosi tärkeä kyllä, jos liikaa niin negatiivista tai rakentavaa palautetta antaa, niin se itseluottamus menee vielä heikommaksi. Pelaat kokee, että heistä välitetään. Eli se mitä pelaajien kanssa on jutellut ja mun mielestä näkee heidän käytöksestäänkin, niin tulee esille, että he tiedostaa sen, että heistä välitetään. Sitten tämä valmentajan kanssa juttelu. Valmentajat sitten treenien jälkeen heti rupeaa reflektoimaan sitä omaa toimintaa, mikä niin kuin johtaa siihen kehittymiseen. Ja sitten jatkotoimenpiteet, niin me jatketaan edelleen nämä valmentajien vuorovaikutustaitojen kehittämistä. Samalla tulee tietoiskuja. Mä laitan totta kai muutakin sinne tietoa kuin vain vuorovaikuttamisesta. Että aina kun jotain hyviä kirjoituksia tulee, niin mä jaan sen tänne valmennusryhmään. Keskustelu. Mun mielestä se on parantunut koko ajan meillä ja pyritään parantamaan jatkossakin ja sama tämä reflektointi, että jos ei halua kouluttaa itseensä, niin tällä lailla pystytään ainakin hiukan niin kuin kehittämään näitä valmentajia muuten kuin tämän koulutuksen kautta, että sen oman toiminnan reflektoimalla niin he pystyisi kehittymään. Ja edelleen pyritään järjestämään aikaa ennen treenejä, tutustutaan pelaajiin paremmin. Kehityskeskustelu jatketaan kerran vuodessa. Ja oma oppiminen tämän prosessin aikana, niin tosiaan vuorovaikutustaitoja voi ja pitää kehittää jatkuvasti. Eli mä itse ainakin Joonas Rantasen ja Olli Vainion gradutyön on lukenut ja siellä on tosi hyvää tietoa vuorovaikutustaidoista. Ja sitten tämä oppimisen kannalta, niin vuorovaikutuksella on iso merkitys, että esimerkiksi huonon koulupäivän jälkeen keskittymiskyky voi olla lapsella kadoksissa ja silloin se ei ole kykenevä sitten joustava ongelman ratkaisuun. Eli taas pienen jutustelun jälkeen niin voi saada sen positiivisen fiiliksen ja mielen siihen. Ja jos saa pelaajan siihen positiiviseen mielentilaan, niin silloin taas se on paremmin ottaa vastaan niitä virikkeitä ja pystyy oppimaan niin kuin asioita paremmin. Tästä koko prosessista on yleisesti, meillä oli, tässä on kaikkien näiden kurssilaisten niin kuin mielipiteitä, mutta siis tämä oli hieno sen takia, että saa itse rakentaa tämän prosessin ja semmoinen, mikä just mulle olisi se kehityskohde. Ja mä koin, että tästä on niin kuin mulle apua.
ja tuli peilausta just siitä omasta toiminnasta ja kehitystarpeesta, että silloin sitäkin myös motivoi enemmän kuin se on just mulle. Sitten tässä oli tosiaan kehityskohteita, mitä ehkä enemmän tukea toivottiin vielä liiton suunnalta. Enemmän vertaistoimintaa, useampia keskusteluja muiden prosessissa olevien kanssa. Tietenkin tämä korona vaikutti osaltaan myös tähän, että ei päästy näkemään. Meillä oli Teamsin kautta oli palaveria. Ja sitten myös kaivattaisiin esimerkkejä ja ohjeita, ihan konkreettisia ohjeita niin sen kehittämisen tueksi. Mutta tämä oli tosiaan pilottikokeilu tästä, niin varmasti kehittyy sitten jatkossa. Loistavaa. Kiitos Sami. Annetaan isot aplodit. Kysymystä. Joo. Kaksi kysymystä ehditään ottaa, meitä ei odotella. Mulla oli kaksi kysymystä. No mä kysyn vaan toisin. Tietysti noi kehityskeskustelut oman juttunsa kerran vuodessa vie aikaa. Mutta mitä sä muuten näet nyt tämän prosessin, kuinka kuormittava se sulle oli? Pystytkö sä mitenkään niin kuin omat tunnot siinä nyt tässä? Miten paljon se on vienyt aikaa, eikä tarvinnut tuntimäärää, mutta se on fiilis, että oliko se miten kuormittava? Mä tutkin ja yritän kehittää itseäni joka päivä. Mm-hmm. Se ei sinänsä, se oli ehkä muusta ajasta, nyt mä en katsonut muita etteilystä tietoa mistään muualta. Nyt mä ajattelin pelkästään tästä aiheesta tähän yhteen aiheeseen, että se ei sinänsä vienyt ehkä sen enempää. Et mä käytän joka viikko sen paljon aikaa. Ja oli siis tosi mielenkiintoisia just nämä gradut, mitä mä luin. Niin eli sä itse hait nämä materiaalit. Joo. Onko vielä yksi kysymys ehittää? Sitten vastaan tuonne isoon saliin. Siellä on varmaan just kiroillaan, missä me ollaan. Yksi kysymys. Tuli jotenkin ristiriita tuohon lakunesitykseen tässä, että sä olet hirveän paneutunut tuohon, mutta sitten sanoit, että ne sun toisen kannalta, että ei halua kehittää itseään. Et jotenkin, että jos ei pääse siihen lakun putkeen kiinni ollenkaan, niin missä me mennään? Et jos puolet meidän valmentajista ei halua taittaa. Se on totta, että se on se vapaa-ajan, että he ei halua uhraa siihen enempää aikaa. He haluaa auttaa kyllä, mutta sitten... Niin. En mäkään koskaan itse sitä suoraan kysynyt. Aina mä tarjoan niitä koulutuksia, niin kun seura tarjoaa niitä. Mutta Arne, kerrotko teidän esimerkiksi, miksi olette saaneet valmentajia koulutukseen? Te olette selkeän linjauksen tehneet, eikö niin? Joo, me ollaan tuossa niin se kynnysnimaa tästä, kun mä olen järjestänyt pari starttia itse. Että on helppoa mukava tulla, mutta se, että mä olen uusille koulutuksille, mä olen aina lähtökohtaisesti ollut jo läsnä täällä aloittavissa ikäluokissa. Ja siis se, että niin hyvä myyntipuhelta. Et se ei ole paljon pois, että se on se pari viikonloppua siellä luokkahuoneessa istumista ja kuuntelemista ja osallistumista, mutta se, että mä olen sen arjessa vielä koko ajan mukaan. Me koen sen niinku, tuen jo niin siellä ennen siitä, kun me lähti kouluttautumaan. Sieltä ne saa vaan niinku, lisää asioita. Joo, ja sanotaan tuohon, että ihan saman asian on painittu, mutta just nimenomaan myös tuo, että muokataan se sit niin helposti ja niin matalaksi se kynnys siinä seuraympäristössä, ja siihen mun mielestä niin kuin liittoon, se on lähtenyt mukaan siihen meidän oma vokkia, niin se on ollut se juttu, että niin, kuin, niin matalalle, että millä sä lähdet, niin sitten saa. Joo, tässä on nyt just kaksi asiaa, mitkä on tosi tärkeitä, että meidän pitää pystyä kehittämään niin kuin innostuneita lupavia coacheja, ja sitten saada se massa riittävän koulutetuksi, silloin meidän lopputulos on hyvä. Tämä oli nyt yksi esimerkki tämmöisestä uudesta pilotista, mikä me käynnistettiin, ja me tullaan tätä jatkaa ja otetaan nämä palautteet huomioon, mitä tässä on, ja 2.0-versio tästä prosessista on parempi. Mutta nyt kiitos hei kaikille läsnäolijoille tässä huoneessa. Nyt mennään tuonne päähuoneeseen, missä varmaan tosiaankin meitä jo odotellaan. Kiitos. Kiitos.
Meillä oli kato just siinä, jolla kaikki. Siinä on ihan sisäsuhteessa, kun ei osaa syöttää ja ottaa aaltoa, niin sitten yrittää avaa sitä, kun me halutaan kuitenkin avaa aaltoa. Ja sitten siinä voi tulla silleen, että just jotain hyvää jengiä vastaan, niin tulee vaan niin paljon sellaisia syöttövirheitä, että sitten... Sitten taas on paremmin, niin ne alkaa... Mehän pelataan silleen, että jos me katsotaan tulosta, niin voitaisiin pelata vielä paremmin.